No niin, saunassa käyty ja sitä ennen vähän käppäilemässä tuolla rannalla ja tossahan menee joki tuossa taustalla, mutta aloin vaan kuvaamaan näitä diskovaloja, kun täällä ei nyt diskopalloa ole, mutta on täällä erikoiset nämä mökkien valaistusjutut, nämä on tämmösiä niinku joulujuttuja, vielä puuttu se, että ne väläkkyis. Että niin tämmösiä on täällä kuukiurussa. Ja tää mökki on sitten punainen vastaavasti. Kun tuossa on sininen ja tuolla on punainen ja näin. Ihan erikoinen juttu sikä. Tai aamu on. Good morning. Dobre utra. Huomenta. Joo, kosteutta ollut yöllä. Jos teltassa olisin ollut. Huomenta. Siis mulla on teltta mukana. 2 makuupussia. Makuualuinen puhallettava. Ei mulla kylmä olisi ollut. Mutta olisi se teltta ollut vähän kostea ainakin päältä. Niin sillä mä ajattelin, että se vain se mukavuuden halu jostain syystä meille ihmisille. Ihmisluonto kun on semmonen, että mihinkä tottuu, niin sitä haluaa sitten vähän tuommoista luksusta välillä. Kyllähän työ ymmärrätte varmaan. Lämmin sauna ja hyvä sänky ja televiitsori ja lattia, lämmitykset ja kaikkia tällä. Utuu pilveen, mutta ei sada, se on tärkeintä pääasia. Tänään jatketaan tonne, itse asiassa ihan kohta tonne Savukoskelle. Siitä sitten sinne Värjötunturien suuntaan, mutta en mä Tulppion tiskoon lähde. En lähde sinne Tulppion ajeille ja tullut käytyä 2, 3 vai 4 kertaa. No kuitenkin. Tuntsan pupinkin jätän väliin. En oo pupi-ihmisiä. Mutta kyllä mä siellä voin siellä Naruskassa käydä. Eli semmosen pienen lenkin, jos mä heitän. Katsotaan nyt. Mutta ensin täytyy laittaa tohon keittiöautomaattiin sitä öljyä. Mulla on tuolla vaihdelaatikkoöljyä, eli askiöljy sinne, niin sitten saadaan nuo ketjut taas luistamaan. Tai ei niiden luistaa pidä, en mä sitä meinaa, vaan siis voitella. Sehän se on tärkeää, niin kuin tiedätte. Joo, mutta kiva, kun oot lähtenyt kanavalle ja ottaa nyt joku aamupala juttu, jukurtti tai hedelmä tai joku, niin mä sillä aikaa paan sitä öljyä ja sitten lähdetään ajohommiin. Moi moi! Sittenpä tultiin tänne Pelkosenniemen taistelupaikalle, jossa auttoi muun muassa herra
tai ei mitään muun muassa, vaan Herra auttoi tässä. Eli kyseessä oli Suomen talvisodan Lapin tulevaisuus kyseessä, voi sanoa näin ihan suoraan. Suomalaisethan menetti 117 kaatunutta ja 103 haavoittunutta, 50 kadonnutta. Eli täällä on ne paikat, kun olette kuullut siitä, että kun presidentti Kyösti Kallio luki Suomen kansalle rukouskehoituksen radiossa. Väkikuulema kaupoissa ja kadulla ja kaupungilla tai kylällä polvistuivat rukoilemaan, kun ne kuuli sen radio-ohjelman ja rukoilivat ja itkivät. Ja niin mummot, miehet, naiset, lapset. Koko kansa rukoili Suomen kohtalon puolesta, kun Iivana hyökkäsi. Ja niinhän siinä kävi sitten vain, että vesisade muuttui lähes 40 miinus pakkasasteeksi. Hyökkäys tyrehtyi, kalusto jäätyi, ajoneuvot lakkas kulkemasta, hevoset kaikki, miehet kaikki, kuorikerros tuli, kuoritakit ukoille, voi sanoa näin. Eli hyökkäys lamaantui ihan täysin, ja siellä sitten sattui semmoinenkin tapaus, olette kuullut siitä, ja en osaa sitä niin hyvin selittää, kun tämä yksi EVP-majuri kertoo YouTube-filmilläkin, että harhaluoti tavoitti erään autonkuljettajan, venäläisen autonkuljettajan, joka lyyhistyi ratin päälle ja painoi sitten otsallaan tai rinnallaan sitä äänimerkkiä. Ja ilman mitään muuta näkyvää syytä, niin neuvostodivisiona pysäytti hyökkäyksensä ja vetäytyi. Näin. Että niin kuin täälläkin sanotaan, niin kyllä tässä auttoi Herra. Että rukouksella on semmoinen voima, kun se vaan ymmärretään ja uskotaan siihen, että Jeesus Kristus on meidän vapahtaja ja Herra, ja tiukassa paikassa hän meitä auttaa, jos me vain lähdetään pyytämään häntä avuksi. Niin kuin sanassakin sanotaan, että avuksesi huuda Herraa. Koska neuvostojoukolla oli moninkertainen ylivoima ja suomalaisia oli vähän, että ei ollut mitään muuta syytä, että hyökkäys pysäytettiin, muuta kuin se äänimerkki, mikä kuului siitä kuorma-autosta, johon osui, tämä kuljettaja osui tämä harhaluoti. Tämä oli sitten tähdetty, se nyt on ihan sama sivuseikka. Ja sitten sen jälkeen vielä neuvostodivisiona taisteli siellä keskenään, pimeydessä, metässä, pakkasessa, kylmässä, lähes 40 asteen pakkasessa. Että näin. Näistä voitte lukea tarkemmin sitten, katsoa YouTube-videot, missä auttoi Herra. Kukaan lukekaa. Säätte, miten tässä kävi. Miten se on mahdollista? Että tämmönen tapaus. Tällä kertaa. Mitä kummaa? Täällähän näkyy rakennelmien betonisokkeleita, eli tienvarressa oli tämmöinen nähtävyys. Tuollakin on mitään noita rakennuksen pohjia, samoin tuolla. Tienvarressa oli semmoinen nähtävyysmerkki, kyltin kuva ajoi ensin ohi, mutta oli epävirallinen mustalla pohjalla tekstiosasto Saun. Muistomerkki 1,5 kilometriä. Ja aloin muistelemaan, että eikö se osasto Sau ollut se
mikä kaukopartiolentoja täältä teki. Tässähän joki ja niin mä uskoisin, että tää on nyt varmaan se paikka. Mennään katsomaan. Tuossa on tuo muistomerkki, mitä siinä lukee. Ja sehän, jos en nyt ihan väärin muista, niin sehän voin unohtaakin. Ei aina pian silleen niin ajatella, että mä muistan nää jutut, mutta niin. Sillä henkeä 115 vesitasokoneella, eikö ne niitä lennättänyt sitten niitä saumiehiä tonne rajan tolle puolelle. Tässä on ollut heidän tukikohtaansa ilmeisesti. Todennäköisesti. Tämmönen oli tienvarressakin, 1,5 kilometriä näytti tänne päin. Joo. Tämmönen dymää keli, ei ole ollenkaan lentosaa tänään. Pilvet on ihan alhaalla asti ja 80, kun tuossa välillä päästeli, niin on vähän hankala kyllä, että melkein 7 tai 60. No niin, täällähän on Saunakankaan kasarmialue ollut siispä. Joo, onpa tuotu seppelekin tänne. Melkein yhtä hieno kuin raatejutauksessa oli. No joo. Joo. Tää on ollut kasarmialue siispä, elikkä noin. Joo. Ei kun tää on torjuntaosasto, joo. Suoritti erämaa tiedustelua, ei tää ollutkaan se kaukopartiomies. Kyllä. Siinä oli 5 erillistä kevyttä joukkuetta. 600-700 sotilasta apauttia rallaa ja niitä oli 2 saksalaista kuorma-autoa kulkuvälineen. Päätehtävä, partisaanitorjunta. Tää olikin se. Joo. Täällä tehtiin partio, miehillä annettiin koulutusta ja erikoiskoulutusta ja näin. Että joo, tää olikin se juttu. Tässähän sitä kasarmialuetta nyt näkyy sitten. Elikkä tämmöset isot pytingit täällä ollut silloin. Joo. Kyllä. Savukoski on tuolla, niin. Tää nyt ollaan tässä näin. Saunakankaa, kasarmialueella. Joo, Savukoski ei ole kaukana. Tää on ollut iso tää kasarmialue, mutta majoitusalue on sitten rajautunut tähän näin. Niin. Joo. Toiminta päättyi Lapin sodan alkaessa 44 tietysti. Viimeinen käyttäjä tällä kasarmialueella oli saksalainen 169. divisioona. Sehän se poltti sitten pois tämän tietysti lähtiessä. Ja täältä löytyy erillisosasto Saun muistopaasi. Siihen on tuotu seppele. Mitä siinä lukee? Partisaanien uhrien sankarivainajien muistoa kunnioittaa. Jääkäriprikaati. Valmiusyksikkö. No niin. Ja täältä jos tarkastellaan vielä tämmöstä näin, niin tässä on ollut sitten toinen kasarmirakennus. Joo. Ja tuolla on sitten se kolmas. Tässä mitä lähellä näitä on. Isot pytingithän tässä on ollut. Joo, hienot rappuset on mennyt tänne. Tip tap tip. Ovi vaan puuttuu. Ja vähän muutakin. Tää on iso pytinki. Joo, ja tuollakin näkyy nimittäin betonirakennelmia. Tässähän on vähän enempikin näitä. Osasto saa. Partisaanitorjunta. Tuolla jollain huvilla kesämökkeräinen tuolla noin. Tämmönen tapaus. Jaha, virrat jäi päälle. No jos se nyt kestää sen vielä. Joo, oikein mä näin. Täällä oli sitten yksi rakennus sitten vielä lisää. Onhan tässä ollut näitä. On. Iso se on tämäkin ollut. Hienolla paikkaa. Tämmöstä mäntykangasmaastoa. Tuolla on sitten roipetta enempi ja vähempi. No niin, saksalaista säilykepurkkia.
Tuo minä tunnistan vaikka missä. No niin, ja mitäs täällä nyt sitten onkaan? Onko nämä ajoneuvon osia vai? Mitä ihmeen laatikostoja nämä on ollut? Ei ymmärrä. Tutum! Täällä on varmaan... Ja tuollahan on vielä tommonen kasarmi. Onhan täällä enempikin. Ja tuolla näkyy, tuollahan vasta näitä onkin. Joo. Varsin monta. Pitikö käydä... No tuolla on kans. Pitikö käydä sammuttaa virrat moottoripyörästä ennen kuin ne valot menee ihan... Ei kun akku hyytyy ja tulla uudestaan. Melkein. Joo, tässä on yllättävän monta näitä rakennuksen pohjia, että ihan tulee mieleen semmoinen déjà vu siellä kun käppäilin siellä Skogan varressa, että kun tiesin, että siellä niitä on, mutta kun lähdin sitten jalkautumaan varsinaisesti kirtelee, niin aina vaan löytyi uusia ja sehän on siis mahdottoman iso paikka se Skogan varre. No ei sitä nyt tähän voi verrata, mutta tuollakin on rakennuksen pohja. Tässä on vanha tiepohja taas tämä sitten, eli kyllähän tiet on yleensä tämmöisillä keskeisillä paikoilla, että molemmin puolin on rakennuksia. Tuossa on valtava iso tuokin ollut, että siihen varmaan semmonen, mitäs kaivantuja tuolla takanakin näkyy. Ainakin semmonen, jos ei komppania, niin pari joukkuetta on mennyt tuo aina yhteen. Niin, se oli melkoinen se Skogavarri juttu, niin kuin Atlantin valliota tiedätte ja muistatte. Tai ettehän te ole välttämättä kiertänyt sitä niin laajalti sieltä, niin kuin sieltä joen takaa, kun sinnehän menee iso tie sinne joen taakse. Että sen kautta kun kiertää, niin näkee vielä paremmin. Miten laaja alue se on. Joo, tää menee tänne rantaa sitten niinkö, ja täällä on varmaan sitten, kun tuossa on ämpäri, niin täällä on ollut sitten saunatilat ja upseerisaunat ja miehistösaunat ja kaikki tälleen niinkö edustussaunat. Iso alue on tämä ollut kuitenkin. Niin ja pyykinpesupaikat tietenkin. Joo, ja tässä näkyy kaivantoa, tässä on selvästi ihmiskäsi käynyt tekemässä jotain, mutta ei mitään. Ei nyt ruveta liikaa tähän sauhun keskittyä, kun mennään tuonne noita salanpajajuttuja kattelee. Mutta kiva, kun olit tässäkin mukana. Moi moi. No niin, sanotaanhan se tuolla, kun viittii vaan lukea. Eihän täällä mitään 10 parakkia, niin kuin mä tuossa laskiskelin, että varmaan 10 täällä on. Siis tää rakennusta. Täällä on 60 ollut. Siis 60 rakennusta tällä kasarmialueella, että ei mikään pikkunen paikka.